Sit vaan tykittämään. Sitten ootte siellä. Sit vaan etsimään. Vittu tää paras Featherfalli mä oon nauttinut tästä niin kauan legit, koska sillä... Vittu se on hyvä, että voi hyppää vitun korkeat ja ottaa puol harttia damage. Mut se ei vissiin selvittänyt sua kappeen endiin. Joo, se ei. Sinne meni vittu. Tämä mutka on verislipperi. Perkele! Nyt mennään kyllä. Life is life. Life is life vittu ja nyt on viikonloppu. Life is extra life. Miten tehtiin Mä nyt teen paljon OG Quiffia. Vastin toisen mixing station. Me menetettiin yksi asiakas. Mitä sä teit? Tapoit sä? No... Se on sattumus kytät mun perään, kun mä pikku kattasin sen ja mä panikoin ja mä hakkasin sen pään tohjaksi. Oh my. Ei tässä just käynyt noin. Mun mielestä ei tapella näitä, aluekin tulee. Ne kuolee alueeseen. SP pakko hakea mut kyytiin. Haeta jolla. Mä annan suojaa tuolta. Pysähdy tähän. Kyyti! Sä afkaat. No vittu Joel! Mä kyllä käsitä nyt, nyt me kuollaan tähän vaan tän takia. Miksei voitu vaan? Mä käsitä. Pääs kyyteistä. Mä oon kyllä. One shot. Or, in case we found a person. Just listen, we just have to eat him now. Yeah. I mean, do you want to do a cannibal run? Do you? I'm just saying, like we could, bro. We could be hardcore cannibals. Hardcore Kuru enthusiasts. Korvissa soi! Mikäs helvetti kromosomisammakko täällä vetää meikäläisen hilloi? Joink! What steal Okei, mutta hui. Okei! Tomat senkin vielä. No way. Nice. No way.